a theory about the moon, and we expect to be able to get observable facts about the moon fairly soon. What is your theory? Well, No niin, Tuumas Vire, jos sä saat katsomaan tätä. Tässä on sulle nyt vähän niin kuin osviittaa siitä, mitä puhuit Tatun kanssa kuusta. Että hei, sä et ole ehkä nähnyt tämmöistä, mutta ilmeisesti tuolla on ollut australialaisissa niin kuin ihan kansallisissa TV-lähetyksissä tieteilijöitä, professoreita, asiantuntijoita, niin kuin antaa vaihtoehtoisia selityksiä, teorioita tälle teidän kakalle. Niin kuin te huomaatte, kun te lähdette syventää ja laajentaa tätä teidän teoriaa siihen painovoiman ympärille. Ja että se pyörii auringon ympärillä ja se radat, ne on tämän mittaisia ja sitten se pitää vaan laajentaa ja laajentaa. Niin huomaatte, että ne joutuu vaan keksiä koko aika lisää kakkaa ja nyt tässä vaiheessa se ei toimi. Me odotetaan jotain pelastajaa. Mä oon ihan varma, että tämä menee Einsteiniin ihan just tämä juttu. Mutta joo, se kuu, se voi olla, se näyttää pallolta, mutta sehän voi olla joku kaksulotteinen plasmakiekko valo taivaalla. Mutta kyllä se voi olla oma valonsa. Tuumas, Vireen, bitch. Onko tämä tuttu, Leena, sulle? Onko sä nähnyt tämän? On nähnyt. Ja tämä on kanssa semmoinen, että mikä vähän tämä haastelun jälkeen kuoli ja tietysti, mutta ei nämä usein pääse niin kuin julkisuuteen ja en näe, että tämäkin on yleensä edes päässyt johonkin telkkariin esiintymään. Mut. Siinä lukee Professor R. Foster, ABC News Australia. Tämä ei ole mikään tekoälyklippi, että tämä haastattelu on aito ja tapahtunut ja täällä on ihminen väittänyt tämmöistä. Kuunnellaan, mitä hän sanoo kuuhun liittyen. What is your theory? Well, it is by now rather more than a theory. 10 or 11 years ago, I stated to various scientists that the moon is not a piece of rock, but it is a plasma phenomenon, cosmic plasma, and I'm not taking any risks anymore. On the contrary, there is scientific views expressed all over the world now that the moon seems to be of a quite different nature of what was assumed. But the Americans and Russians are thinking of landing men on it. Well, that will never happen.